Moikka ja tervetuloa meidän Niismanet Bisoff 88EK lempinimeltään li Lissun esittelyyn. Eli jos olet uus tällä kanavalla, niin laitahan kanava tilaukseen ja paina kellon kuvaketta, niin näet sitten aina, kun me julkaistaan uutta videoa. Mutta pidemmittä puheita mennään vähän Lissun esittelyyn tähän. Ja Keuliltaan niin ehkä yksi iso huomioarvoinen asia, niin integroidusta autosta on kyse ja ja iso lämmitettävä tuulilasi tuossa ylhäällä ja mennään alaspäin tätä, niin täällä on sitten mustaa teippausta, niissä Bischoffin logoa tuossa ja leveät tämmöiset kromilistat koristeena. Alhaalla sitten tää peileissä ja täällä alhaalla toistuva tämmöinen oranssi teippaus tässä ja sitten täällä on alhaalla sumuvalot ja ne toimii myös sitten staattisina kaarevaloina eli kun kääntää sivulle, niin ne syttyy aina sinne puolelle palomaan, minne kääntää. Tosiaan ylhäällä sitten peilit, jossa on tota samaa oranssia teippausta. No sitten lähdetään, mulla on auto autoavaimia, niin otetaan ne täältä. Päästään luukkuihin käsiksi samalla. Heti tässä apukuskin etupyörän takana niin on kaasoluukko. täällä on, meillä on täällä tämmöinen täytettävä tankkipullo. Sen lisäksi meillä on nyt matkassa espanjalainen pullo, mutta pullot on täällä vierekkäin ja ne on sieltä helposti tarvittaessa vaihtaa. Sen lisäksi täällä on automaattinen kaasupullojen vaihtaja ja kaasusuodattimet sitten. No, yläpuolella sitten tietenkin apukuskin ikkuna, sivuikkunat ja sitten tässä on Dineten avattava sivuikkuna. Täällä alhaalla niin täällä on 20 kiloa vetävä tavaraluukku, missä meillä nyt on työkalupakki. Täällä on ton kaasusetin adapterit muun muassa ja grillitarvikkeita, myrskyliinat, markiisiin varten. Ne on kätevästi tästä sitten otettavissa. Ja markiisista puheen ollen, niin kun mennään tuonne ylös, niin siellä on 6 kertaa kolme metrinen sähkötoiminen markiisi, mikä on ihan näppärä, että se on sähköllä, nimittäin toi on jo sen verran iso markiisi, että se olisi muuten aika hankala veivattava. Ja kaksi muutenkin tarvitaan aika yleensä, kun sitä laittaa alas. No joo, sisäänkäynnin ovi, ikkunallinen, sähkörappuset, jääkaapiritilät siinä. Auto on kolmeakselinen ja, ja tota, alkon alusta. Tässä on alkon hydraulitunkit. Ja täällä esimerkiksi nyt vaikka jos kamera tulee tänne, niin täältä nyt näkee, että siellä on tassut alla. Se tukee autoa mukavasti sitten, kun auto on paikallaan myöskin helpottaa tosiaan ton auton vaateriin laittamista. No, tässä on kaasun ulosotto, on kätevä ja näppärä. Kyllä. Yläpuolella siinä sitten makuuhuoneen avattava ikkuna. Ja täällä on sitten ylöspäin nouseva iso takatallin novi Kevyesti nousee näillä pumpuilla. Tästä ovesta mä oon niinku kahta mieltä. Hyvä, että se on iso ja näin, mutta mä Itä henkilökohtaisesti pitäisin sellaisesta ovesta, mikä aukeaa tällä sarana Nimittäin sitten jos on ahtaamassa tilassa, niin tämä ylöspäin avautuva on vähän hankala, että sieltä on vaikeasti sivusta päästä ottaa tavaraa. Mutta muuten tämä on. Sitten toisaalta jos sataa, niin tää antaa pienen suojan kyllä. Että siinä mielessä takatalli itsessään on iso. Kantavuutta on 400 kiloa. Ja meillähän täällä kulkee sitten skootteria ja kaikkea muuta romua. Eli tuolla on nyt skootterin, etupyörän teline ja näihin lenkkeihin se sitten laitetaan tuolta edestäpäin stongaan kiinni ja sitten takaa vielä takarautoihin. Ja Täällä on kiinnitys kujia ja on valastuja. Tässä on ulkosuihku. Sitäkin on kyllä käytetty, että kesähelteillä niin se on aika kiva ottaa ulkosuihku. Ja tota, sitten on toi auton sähköpääkeskus tässä. Victrontronikin sähköjärjestelmät. Siellä on inverterit ja täällä on sitten kaikki. Äh, täällä on pää, pääpikasulakkeet ja laturit ja muut. Ja autossahan on sitten kolme kappaletta 100 amperin litiumakkuja niinku tänne hupipuolella se on sen on kyllä niin huomannut, että erittäin, erittäin toimiva tuo sähköjärjestelmä ja sitten aurinkopaneelit siellä päällä, niin tämä on kyllä hyvin omavarainen. Että ei ole kyllä loppunut sähköt kesken koskaan. Että et suosittelen kyllä lämpimästi. Mennään katsoa toinen puoli. Nyt on vähän ahdasta tämä takaosa. Jos siitä kamera pystyy kurkkaan taakse, niin, niin Mun mielestä se on ihan tyylikäs tuo takaosa. Siellä toi tuo Nisman nyt Pisoffin tekstiloko ja sitten nämä pystyssä olevat kromi, kromisella kehyksellä olevat pyöreät valot sitten, niin ne on ihan tyylikkäät. Ja sama, sama toi helma, oranssi helma, sieltä on Glowline malli. Ja perutuskamerahan on täällä, ahtaudutaan tänne väliin, niin tämän luukun alla niin kun laittaa pakin päälle, niin tämä luukku aukeaa, sieltä aukeaa vielä toinenkin luukku, niin sieltä tulee perutuskamera. Ja tässä autossa oli muuten perutustutkatkin vielä, että se piippaa ja, piippaa ja näkee. Ja Sitten on vielä toi vetokoukku tuossa alhaalla, mutta pyöräytetään seuraavaksi tuonne auton toiselle puolelle. No kuskin puolella täällä Arto-malleissa niin lisävarusteena on sitten tämä myöskin tänne luukku, mutta jostain ihmeen syystä, en tiedä miksi, en ole saanut Niismanet Pisoffilta vastausta, en ole tosi kysynyt heiltä, mutta en näe mitään järkeä, miksei tähän saisi myös yhtä isoa takatallin ovea kuin toisella puolella. Niismanet Pisoffin muihin malleihin, esimerkiksi Aismoveen ja sitten tuohon Fleiriin, niin molempiin saa ne isot luukut, mutta jostain syystä Artoon he on päättänyt että sinne tulee vaan tämä pikkunen ovi ja tääkin on lisävaruste. En tiedä miksi. No, ei se mitään. Hyvä, että on sekin, että kyllä siitä on apua, iso apu, että tääkin on olemassa. Mitään täältä tulee aina otettua tavaraa ja kun pyörää kiinnittää, niin se on hyvä. No, hydraulitunkit oli tälläkin puolella luonnollisesti. Kolme akseli ylhäällä oli toi makkarin ikkuna avattava. Tässä on iso vessan ikkuna, sekin avattava ja näin poispäin. Takaakselit siinä ja täällä on Kemsan luukku, näppärä magneetilla toi toimii ylhäällä pysyy siellä ja tässä oli toi sok-vessan ilmastointijärjestelmä. No sitten on 200 litrasen raikasvesisäiliön täyttöpiste. Ja tässä alapuolella sitten on sekä harmaavesisäiliöiden että raikasvesisäiliöiden tyhjennyspisteitä. Täällä on muutenkin, täältä saa lämpimän tyhjennyksen, raikkaan kylmän veden tyhjennykset. Tässä on harmaa vesisäiliön tyhjennys, täältä lähtee tällaisella kunnon hanoilla. Ja täällä on sitten vielä raikas vesisäiliön tyhjennys. Ja tuolta sitten löytyy vielä, vielä tota noin, tyhjennysventtiili. tässä on vesipumppu käsillä ja vesisuodatin. Kaikki on aika näppärästi tässä. Ja tääkin on lämmitetty siinä mielessä, tässä on vielä Alden-batteri, eli lämmitetty tila. Ja tämän saa tämän luukun kiinni sitten tällä raudalla kätevästi täältä tänne, niin tota, sitten kun tyhjentelee, no, noin, niin ei tarvitse pitää sitä siinä ihan vaan meidänkin rouvalle tiedoksi. Noin. Se so, siinä, ja harmaa vesisäiliö oli 150 litraa. sähkön sisäänotto. Keittiön avattava ikkuna. Ja tosiaan Alden nestekiertoinen lämmitysjärjestelmäni niin Alden pakoputki on tässä. Yläpuolella sitten iso Dineten avattava ikkuna, ja täällä alhaalla taas tämmönen tavaraluukku, 20 kiloa kans vetää. Ja täällä mulla on yleensä sitten sähköjohdot, vesijohdot, letkut ja, ja, ja tota, survival pack, missä nyt on kaiken näköistä pientä tarvittavaa, mitä milloinkin tarvii. Sitten ihan perinteinen paikka, missä on sekä polttonesteen että adblue täyttöpisteet. Tässä se on niin normaalisti kuskin oven takana, mutta tässä tämä on niin sanotusti liner-mallia, että tässä ei ole sitten kuskin ove, että mitään tuolta asuinosan ovesta sisään. Mutta tällainen, hei, tämä oli ulkoa päin, niin mennään seuraavaksi katselemaan tuota sisustaa ja minkälainen sisältö tämä on. Joo, hei, aletaan tämä sisäosan katselu täältä Karvan jo videoista tyypilliseen tapaan täältä ohjaamon puolelta, mutta tota, tähän kohtaan ja tietoja sen verran unohtui tuossa mainita, että kyseessähän on siis 880 pitkä, 235 leveä ja noin 3 metriä korkea lisävarusteinen sitten ilmastoinen, ehkä semmoinen 315-320 korkea kulkine. Joo, ja 180 hevosvoimainen Fiatin moottori yhdistettynä sitten yhdeksän vaihteeseen ZFn automaattivaihteistoon ja kuljettaa kyllä tätä pömpeliä ihan kivasti. Ja 13 000 kilometriä on nyt tullut reilu ajettua tällä autolla ajo niin voi sanoa, että ihan todella mukava auto ajaa. Kolme akselia tekee tässä tosi suuntavakaan. Tässä on levennetty etu akseli raiden Ohjauksesta nyt sillä että Fiat voisi tietenkin ottaa ohjaustehostimesta vaikka Fordilta mallia. Että kyllä, mitä mä oon videoita tehty, niin mun mielestä Fordissa on ylivoimasti paras ohjaustuntuma. mutta ihan hyvin tälläkin menee, mutta kuitenkin. Ö, auto on siis 5,5 tonnia kokonaismassalta oleva auto ja, ja tota kantavuutta on siellä pikkasalle tuhat kiloa noin suunnilleen kaikkien varustusten jälkeen. Mutta jos mennään tätä ohjaamoa täältä kattoon, niin tota, kamera vaikka tulee siihen vähän lähemmäksi, niin täältä vasemmalta kun lähdetään, niin täällä on tietenkin sähköisten peilien ohjausvipu, säätövipu, sitten on lisävarustelnappi nappia. tässä on tähän ylhäälle tulevien valojen katkasin peilien lämmitystä, rappusten ylösveto, on sisäänkäynnin rappusten ylösveto. Ja tässä on vielä yksi lisävarusten varausnappi. Sitten on tän alaslaskettavan pimennysverhon, eli meillä on tässä tämmöinen sähköinen, sähköisesti toimiva alaslaskettava pimennysverho, niin sen nappi tässä. Se on kyllä ihan kätevä ollut. Ja tota, sitten vielä tässä tietenkin alapuolella on sitten ihan manuaalisti tämä etunäkösuoja ja meillä on tuossa sitten tuommoinen Mion koelautakamera. Ja tuota, tämä nousee nyt tänne ihan ylös asti, että jos haluaa olla vähän omaa yksityisyyttä siinä. No sitten täältä vasemmalta niin autossa tosiaan on Alkon hydraulitunkit ja tässä on se kaukosäädin. Voi manuaalisti säätää tai sitten automaattisesti tästä voi säätää tämmöisen nukkuma-asennon, jolloin toi auton takaosa on vähän ylempänä kuin keula. Sitten jos tyhjennetään harmaa vesiä, niin tämä auto kääntää sen optimaalisesti silloin, että saa ihan tyhjennetty ihan loppuun asti hyvin harmaa vedet. Ja sitten kun tuosta painaa, niin äh, sitten tämä auto vetää tämän automaattisesti vaateriin ihan tämän auton. Ja, tämähän on sillä että tässä autossa on alkon älyboksi, joten jonka avulla sitten toi HY4 älyboksin avulla, niin tätä voi sitten ohjata myös puhelimen applikaatiolla ja siinä älyboksissa tai siinä applikaation mukana tulee vielä sitten se, että täällä voi olla hydraulitunkeilla punnita tämän auton, mikä on ihan näppärä toiminta kyllä sitten, että jos ajattelee, että kun tämän auton matkavarustukseen, niin ei tule sitten tahattomasti vedettyä ylipainoa autoon ja on kyllä kiva. Joo, no sitten täällä on start-stop-toimintanappulaa täällä ratin vasemmalla puolella. Ekonomi-nappula. Siitä tota, yleensä painan sen pois. Ei ihan turha. Ja tota, täällä on sitten valojen säätö, etusumuvalot, takasumuvalot. Tässä on tämmöinen erillinen vielä tuuletuksen tehostin tuonne niin matkustamupuolelle niin sanotusti. Ö, täysdigitaalinen mittaristo on sitten, mutta nyt eipä, ei pää jo avaimia tässä, niin eipä näytetä sitä, mutta sitten on nahkane ohjauspyörä, monitoimiohjauspyörä, missä on sitten täällä handsfree toiminnot ja radion ohjaus ja täällä on sitten vakionopeuden säätimen ö, ohjaimet, no niin, sieltä tuli sitten avaimet, niin voidaan sitten laittaa pikkasen virtaa. Nyt alkoi heti huutaa toi Alden ei kun alkon, alkon huutaa, että siellä on tunki talhaalla ja täällä käynnistä autoa. Ja sitten vielä summerit soimaan muutenkin, mutta joo, että se oli sellainen digitaalimittaristo siellä ja tässä sitten tosiaan ZT3776 Jenekin multimediasoitin, mikä me käytiin Autostudiossa vaihdattamassa tähän päivittämässä parempaan parempaan tota, multimedia -soittimeen. Tässä on täysin uusi koko tämä koko softa, mitä tässä on, niin on ihan täysin uusi. Mutta tästähän me ollaan tehty ö, ihan oma videonsa, käykää katsomassa. Niin ö, että ei mennä nyt sen syvemmin tähän, tähän, mutta tämä on kiva, tässä on samalla saa laitettu auton pituudet. Tässä on langattoma Apple CarPlay tai sitten tota, toi Android-audio ja näin poispäin, että ne kaikki tästä löytyy. Ja peruutuskamerat on tässä ja tässä on sitten luonnollisesti sitten stereot. Mehän tässä autossahan on todella hyvä äänentoisto ja tuo multimediasoitin ja, ja näytöt ja kaikki muut telkkarit, mutta, mutta, me vielä haluttiin vähän parantaa, niin autostudios parannettiin sitten vielä äänentoistoa, laitettiin toinen suppari vielä erikseen ja, ja tota, sitten tuonne vähän, tässä on tämmöinen piilotettu kaiutinjärjestelmä, niin sitten Pikkasen parannettiin niitä, niitä kaiuttimia vielä erikseen. Ja tosiaan yhdeksän vaihteinen automaatti. Täällä on sitten drive modia, eli voi laittaa ekonomi modin päälle tai sitten ihan standardi modin tai power modin, jolla se ton ohjelmisto, vaihteisto ohjelmisto sitten kierrosten mukaan niin vaihtaa tiheemmin vaihteita. Ja täällä on sitten ilmastointi, täysautomaattinen ilmastointi ja, ja tota, näin. No sitten on, on tota, keskuslukitus, eli tässä ne ei joku yksi sisäänkäynti, mutta sitten nuo takatallien ovet toimii myös keskuslukituksella, niin sen saa sitten tästä lukittua. On suutimisen esto, alamäki, avustinta ja näin. Ja sitten täällä on usb ja tota, USB-töpselit ja sitten 12 voltin pistoke, missä meillä on toikko, että ollut kamera kytketty siihen mukitelinettä ja täällä on sitten vielä niin sanotusti perinteinen hanskalokero. Ja täällä on lisää sitten vielä tämmönen. Ja siellä näyttää on sitten Morts tarratkin, jota sitten Ranskassa käytetään. Täällähän on sitten Fiatille vielä, niin meillä siellä se toimii nyt kuitti, kuittien säilytysboksina, mutta mutta tähän toimii myöskin esimerkiksi, jos ilmastointi on päällä, niin vaikka kuohuviinin viilentäjänä, niin se on sen mallinenkin, että se ihan aidosti oikeasti viilentää, semmoinen vinkki vitonen vaan. Penkeistä sen verran, että nämä on aivan huippupenkit. Näissähän on, no näissä on ensinnäkin penkin lämmitykset, mutta sitten näissä on erikseen vielä niin täältä saa nappia painamalla niin kahdesta eri alueestakin säädettyä tätä ristiselän tukea, plus että nämä sivutuet, niin näitä saa myöskin sitten, tulee ilmatäytteisesti sieltä sitten tukea paremmin. Joo, no pyörätetä ja korkeuden säätö luonnollisesti penkissä ja kaikki muut. Niin ja sitten on vielä tämä reisi, reisituen pitkittäissäätö, että tässä kyllä niinku ihan varmasti saa ihan niinku jokaiseen asentoon, niin hyvän jokaiselle kuskille mieleisensä asennon. Siinä mielessä, ja sitten kun ne kääntää tähän näin, niin tästä saadaan kivasti tämä Dineten alue, joka koostuu sitten tästä liikkuvasta pöydästä, l sohva. Se, mistä mä erityisesti on tykännyt, tai me ollaan tykätty molemmat, niin näistä sohvatyynystä. Kun ihan näihin istuu, niin ensinnäkin nämä muotoutuu sillä kivasti selän mukaan. nämä on ihan kuin, niin ku, hyvin kodinomaiset, että kotisohvan oloset, että jos meillä on paljon porukkaa esimerkiksi tässä ympärillä, niin mä yleensä otan tuon nurkkapaikan tuo, että siellä on kiva sitten, että, että sillä tykkään. Ja sitten tämä, tämä, no, tää pöytähän pyörii vielä kaiken lisäksi näin, mutta tästä sitten niin tämän pöydän saa laajennettua Näin ja nyt tässä sitten pystyy ihan mukavasti olemaan useampikin henkilö. Kahdeksan meitä on tässä ollut. Silloin kyllä tietenkin vähän, vähän mutta kuusi istuu oikein mukavasti ja kahdeksalle sitten, kun panee vähän vieritysten istumaa tässä, niin kyllä sitten mahtuu. Joo. No mennään tässä sitten eteenpäin, niin pyörätetään tämä pöytä pois tieltä tuosta. Tässä yläpuolella on iso kahden hengen makuuhuone, kun sänky toimii sähköllä. Tätä on yhtenä viikonloppuna käytetty, että se on todettu, että se toimii kyllä. Että tytär oli, oltiin tyttären kanssa reissussa niin tota, katsomassa padelia, niin, niin silloin tota, tytär nukkui täällä. Molemmin puolin täällä on paljon yläkaappitilaa tai tällä puolella nyt yksi kaappi. Siellä on kaiken näköistä rojua, siellä on rakletteja on vähän laseja ja kaikkea sitten turvaliiviä, tyynyä ja kaikkea muuta. Ja tota, mut isot tilat ja täällä toisella puolella niin vielä isompi kaappi. Siellä on kaikkea meidän latureita, elektroniikkaa, suvid, sirkulaattori tuolla ylhäällä ja kirjoja ja mitä kaikkea ne onkaan. Me laitetettiin silloin heti tähän autoon, kun tämä tuli, niin, niin lisää pistorasioita. Ja tuonne esimerkiksi kaapin sisälle, niin siellä on 12 voltin pistorasia, siellä on USB-topselipistorasia, mutta tähän myöskin ulkopuolelle, niin tässä on kaksi USB-pistorasiaa. Sitten täällä, täällä keittiön puolella, niin tänne tulee, mutta katsotaan niitä kohtaa, pyörähdetään oikeastaan ympäri tässä kohtaa, niin mennään näin päin. Dinetten yläpuolella on tietty iso avattava, ja se onkin nyt just auki niin tota, kattoluukku tuo valoa sieltä kivasti ja näin poispäin. Ja molemmilla puolilla tietty oli avattavat ikkunat. No nyt tässä sitten sisäänkäynti, niin ikkunallinen sisäänkäynti, siinä on luonnollisesti sitten pimenysverho. Ja tekniikkaa, niin mennään tänne ylös. Sitä on aika hurja määrä, jos mä nyt edes kaikkea muista, mutta, mutta tota, aloitetaan täältä, että autossa on tosiaan Alden nestekiertoinen lämmitysjärjestelmä lämmönvaihtimineen. Sitten tota äh, tää sähköjärjestelmä, eli tässä autossa on 200 wattiset, äh, tai 200 wattista aurinkopaneeli katolla, sitten niiden älylaturit ja säätimet ja sitten siellä on äh, kolme kappaletta 100 amperitunnin litiumakkuja ja niiden sitten tietty älysäätimet. Ja tässä on sitten sitä järjestelmää, eli nyt me ollaan verkkovirrassa, niin se on täällä Charge Only asetuksella ja tuosta sitten kytkintä toiseen suuntaan, jos halutaan laittaa inverteriä päälle. Ja täältä saa säätää sitten, että ö, paljonko se maksimissaan ottaa virtaa ulos. Niin, niin, esimerkiksi sitten, nyt siellä on 16 amperi, kun meillä on 16 amperin sulakkeet tuolla No sitten tuota, tänne ylös, tässä on tämä 12 voltin koko auton pääjärjestelmä muuten. Tässä on päävirtakatkaisin, programmiin painetaan, niin tästä nähdään ulko- ja sisälämpömittarit, nähdään sitten raikasvesitaso, sitten sisähupiakkujen taso, ja, ja kello luonnollisesti ja sitten tuolla verkkovirrassa ja näin ja, ja lataa. Sitten tota, mennään tästä, niin tästä me nähdään vesien taso. Siellä näyttää, että harmaa vedet on täynnä. 40 prosenttia. Tässä on 200 litrainen raikasvesisäiliö ja 150 litrainen harmaa vesisäiliö. Eli meillä on tämmöinen vesijumppa Pitää tyhjentää harmaa vedet. Ja tota, tästä sitten päästään vielä katsoa akkuja, akkujen tilanteen. Tuosta Victrontronikista Victron vielä sen verran, että meillä on siinä kanssa applikaatio, Victronin applikaatio, mistä mä näen ihan akkuen, ak akkutasolla ja jokaisen akun tilanteen, kulloisenkin tilanteen, lämpötilat ja ihan kaikki mahdolliset data- ja lataustilanteet ja kaikki mahdollinen, mitä halutaan. Täällä on sitten, kun autossa oli se kaasupullojen automaattinen vaihtaja, sekin ilmoittaa sen sitten täällä, jos jos tota noin, niin ykköspullo loppuu, niin se näkyy täällä paneelissa sitten hälyttää, että nyt on vaihtunut varapullolle. No täällä on, jos talvipakkasella olisi, niin tuosta voi painaa nappia, niin sitten alkaa se lämmittää sitä vaihtajaa, että se toimii. Tässä sitten on, no tässä on sitten vesipumpun katkaisija ja valojen pääkatkaisija. Tuosta kun painastaan tämä päälle, niin sitten tulee vähän semmoinen, mikä on mullekin vielä vähän mysteeri kosketusnäytöllä toimii tämä no niin, päälle. Niin tämä on aivan uusi järjestelmä, millä saadaan esimerkiksi meillä on toi, ton tuulilasin ja meillä on toi sähköinen pimennysverho alhaalla. Niin jos on yöllä kylmää ja täällä niin kondenssiveden, niin sen saa täältä niin poistettua. Täällä on automatiikka lämpö, saa säädettyä lämpötilat, milloin se sitten alkaa joko puhaltaa lämmintä ilmaa sinne. Tai mä en ole ihan varma, toimiiko se tuon lämmitetyn tuulilasin kanssa vai miten se toimii, vai puhaltaako se vaan tuolta ihan lämmintä ilmaa. En ole ihan niin perehtynyt siihen vielä, Uh, mutta sitten tämä, on ihan säädetty ihan pelkkää puhalustakin sinne kovaa puhalusta. Välillä uh, Sanna esimerkiksi keittänyt perunoita tuossa keittiössä ja unohti laittaa täältä liäsituulettimen, niin sitten kun alkoi tulla höyryä, oli porukkaa paljon, niin sitten tuolta vaan nappia painamalla, niin se alkoi poistaa huurut sieltä ikkunasta. Se on ihan kätevä systeemi, vielä pitää opiskella se paremmin toimi. No tosiaan puhun tuosta, että autossa on uh, hyvä uh, äänentoisto- ja multimediasysteemit, niin uh, tässä on iso telkkari. Ja täällä on sitten virta katkaisin, että kun me laitetaan tämä yläasentoon, niin silloin tämä auton äänentoistojärjestelmä tulee tuolta auton edessä olevasta multimediasoittimesta. Ja nyt kun me painetaan se tähän asentoon, että täällä painaa tämä punainen, niin silloin täällä oleva multimediasoitin kytkeytyy auton vahvistimiin. Ja täällä on siis surround-järjestelmä, että tuolla välipohjassa on yksi suppari ja sitten me ollaan asennettu lisäsuppari tonne vielä. Ja telkkari kääntyy tästä mukavasti näin ja sen saa tuohon, niin no sieltä se lähtikin näköjään sama teen päälle vahingossa painoin sen tuolta päälle, mutta tota, luonnollisesti kaukosäätimellä toimii. Noin. Tässä on sitten valojen katkaisijaa, ulkovalo markiisin katkaisi oli se 6-metrinen sähköinen markiisi, niin siellä on sitten tämmöinen ledi, pitkä ledi. Ja sitten tässä on tota, vielä sitten tän äh, saa tämmöistä tunnelmaa väri vaihdeltuu, jos haluaa. Tätä nyt aika vähän tulee käytettyä, mutta onpa semmonen, sitten siinä ja sitten otettu rappusten katkaisija. Ja täällä on sitten meidän yksi kenkäteline ja sitten tässä penkin alla on yksi kenkäkaappi. No keittiö, jos tullaan sitten tänne, niin täällä on yksi kaappi, missä on jauhoja ja kaikkea kuivamuonaa ja on siellä näköjään puhdistamo elektrolyyttijuomaa, kieliurheilujuomaa, sitten on kahvia ja muita, muita. juttuja siellä. Iso kaappi mahtuu kaikkeen näin Palo katkasi jo täällä ja nyt kun puhuin noista lisäpistorasioista, niin tänne tuli pari USB-pistorasiaa, sitten tuli yhteensä, täällä oli yksi, kaksi, kolmekymmentä niin niitä laitettiin sitten kolme lisää molemmille puolille. Ja hyvä, että onkin, koska niin kuin nyt näkyy, niin nyt kun me ollaan niin kuin monta kuukautta paikallaan, eli on leiri pystytetty niin sanotusti, niin, niin silloin meillä on täällä, täällä tämä tämmöinen pöytämallin astianpesukone, silloin olisi mennyt reissata ja muuten, niin, niin, niin tota, että esimerkiksi matkalla tänne ee, Espanjaan, niin tämä oli kyllä ihan takatallissa paketissa, että ei sitä, ei sitä silloin matkan aikana täällä, että sitten tiskataan käsin ja näin poispäin, mutta nyt täällä se on ollut ihan kovassa käytössä ja näppärä. Nyt tämä on hyvä, kun tässä on tätä tilaa sen verran hyvin, niin näitä liäsiä kun nyt ei käytä, mutta tää, tätä liettä voi ihan hyvin käyttää samalla, niin se on kyllä ihan näppärä. Ja sitten tässä meidän Espresso-keitin maidon ja nyt toi poistoletku menee suoraan tähän niin toiseen lavuaariin ja niin se on ihan hyvä. Ei tarvi sitäkään kropaa erikseen. Ja tässä sitten tämän tason tai levyn alta niin löytyy iso lavuaari ja tässä on tämmöinen kodinomainen toi suljin. saaton liian lavuaarin suljettua, joo. Lavuaarin alla sitten niin täällä on iso, iso veto laatikko, missä nyt on kaikkea meidän toi taikinakone, monitoimikone, meillä on pizzahuunit mukana. Niin. Ja sitten on kaikkea muuta vetolaatikkoa, mihin nyt mahtuu. Meillä on aika paljon nyt sit tavaraa tuolla ulkokesäkeittiössä nyt, niin, niin, näin. Mutta täällä on sitten Aterin lokerikko, iso leveä, on kiva. Sitten on lautaset ja kupit ja roskis ja sitten tuolla meillä on noin pesu, pesutarvikkeet ja alhaalla sitten lisää no, savuasikautinta, kattiloita, viini, viinilaatikoita ja siellä ja täällä alle kun menee niin täällä on sitten uunin ja lisää sitten noita pannuja ja näin. Jääkaappi uh, yeah, on kaksipuoleisella saranoilla toimiva ja niin, niin kaappi kuin tämä pakastinkin. Ja ylhäällä on sitten uuni. Me ollaan tykätty tosi paljon hyvin, ainakin kopotetaan puuta, toiminut kaikki. Ja tota, niin ja sitten tota, tämä kaappi mä unohdin, että täällä on vielä yksi iso, iso, kaappi, no siellä meillä on sitten viinilaseja. Ja liesi tuuletin, erittäin hyvä, kätevä, toimiva, koska sitten tässä yläpuolella meillä on sitten ilmastointi. alun perinhan tässä autossa oli tämmöinen niin kuin, äh, tuuletin tässä kohtaa, mutta me vaihdettiin se ja laitettiin tämä Dometikin Freshet 3000 ilmastointi, joka on sitten todella hiljainen ja siinä on pehmeä käynnistys. Lähtee käyntiin ihan 6 voltin sulakkeella ja, ja, tota, ja, ja ö, siis 6 amperin sulakkeella. Ja, tota, tosi hiljainen, siellä on vielä erikseen yö toiminto, mikä on vielä hiljaisempi sitten kun nukkuu, niin se voi olla ihan hyvin hurissa päällä ja nukkuu, jos tarve vaatii. Ollaan tosi tyytyväisiä siihen, että lähinnä siitä keskustelua, kun on käyty, että voiko ilmastointeja käyttää ja että pystyykö niiden kanssa tai jotain. Niin, ja tämä ei edes tärähdä, kun kompressori lähtee käyntiin, niin se lähtee tosi hita, hiljaa ja sillä että se ei täräytä käyntiin itseensä. No mennään tänne tota, kylppärin puolelle. Jaa, hei semmonen, mennään takaisinpäin. Vielä kamera menee peruttaa vielä. Niin tämähän on kaksoispohja lattia tässä. Niin mennään sen verran, että täällä on sitten tämmönen niinku tavaralokerikko. Yhden alla toimii meillä. Täällä on neljä tämmöisiä laatikoita tonne syvälle ja sitten aina ottaa pois. Ne toimii nyt tällä kertaa meillä viinikellarina. Ja on erittäin hyvä sellainen. Ja sitten tässä on sitten vielä lisää se on yksi syy, miksi me ei käytetä tota pitkää isoa tämmöistä auton tässä, koska halutaan päästä näihin kellareihin käsiksi. Ja täällä on toinen tavaratila vielä lisäksi, missä sitten on ruokatarvikkeita ja muuta, muuta tavaraa meillä sitten. Että nämä on todella kätevät ja reilut tilat täällä, lisätilat. Ja sitten kun tullaan tänne kylppäriin, tämähän on sellainen, mihin mä niin tässä autossa ihastuin ehkä niin jo aikana ihan eka kerran, kun näin, näin, tämän kylppärin ratkaisun. Mennään heti tää vaikka suihku testa. Sen verran on lattia siellä kuivunut jo aamulla on käynyt suihkussa. Mutta täällä on... Oho, piti sanoa, että täällä on hyvät tilat, niin heti hakkaa seinille, mutta siis todella mukavasti tilaa, että tämä on, niinku on niin semmoinen, mistä on, on tykännyt ja se on todellakin päivittäisessä käytössä. No, tässä on sitten peilikaappi ja lääkekaappi todella täynnä lääkkeitä, kaiken näköisiä. Ja sitten on vielä toinen pienempi tämmönen. Ja sitten täällä alhaalla iso, iso, vetolaatikko, missä on sitten kaikkea saniteettitarvikkeita ja muita. Ja tästä pumppupullo tuohon noin. Tämmönen. Ja tässä on sillä kiva, että tässä on kaksi ihmistä kun touhuu, niin, niin, mahtuu sitten hyvin, hyvin touhuta. Ja puhuin siitä propelilla toimivasta ilma ilmastonpoisto luukusta, mikä oli tuossa ilmastoinnin teollinen. Se oli tällainen, eli tästä saa sitten hipasu kytkennällä, jos, jos, saa, niin tota, toimimaan sitten. Eli saa otettua tuolta sitten höyryt pois, Höyryt pois silloin, kun käy suihkussa. Äh, iso vaatekaappi, missä meillä nyt sitten nämä meidän kylpytakit roikkuu. Nää oli sieltä en edes muussa sanna Rennosti.comista Rennosti. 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 ja on muuten tosi hyvät pieni mainos väliin tähän. Mutta tota noin, niin, joo täällä on kivasti nyt tilaa. sitten meillä on hengarikamoille tilaa, sitten on pari hyllyä, missä on vaatetilaa. Ja sitten täällä meidän siivouskaappiosasto, siellä on imurit ja sitten on pyykki. Siellä. Ne on siellä. Ja mennään nyt se perinteinen niin sanottu vessatesti. Vessa on täällä oven takana ja tosiaan, tän saa tietenkin vessanoveksi, kiinni, mutta tän saa sitten välioveksi vielä sitten. Ja yksi mikä on, niin katotte, niin on muuten jyhkeä, että on tosi paksu tämä ovi. Mutta tosiaan, niin semmonen öö, vessa itsessään, niin öö, Oslini pönttö, se on ihan kiva. Tässä on sok ilmanvaihtojärjestelmä ja jos tähän nyt menee istumaan, niin täällä on kyllä aika mukavasti joka puolelle tilaa sitten ja vessapaperi saa tuosta näppärästi. Ja täällä on sitten vessapapereille ja täällä on tämmöisiä pieniä solbion näyte pussukoita, pussukoita, purkkeja. Sitten on rättipatteri, ja täällä ylhäällä meillä sitten on vielä, no siellä on solbio lisää ja sitten on pyyhkeitä ja, ja näin poispäin. Ja kauneustuotteita ja mitä kaikkea siellä sitten onkaan, mutta, mutta tämmöisiä, tämmöisiä tota noin, että aika kivasti sitten, että saa noin vessa-asiat ja muutkin niin kuin mahtuu tänne sitten. Joo, tämmöinen veski ja pyöräytetään nyt sitten ympäri, mennään tänne vielä kun nyt tässä on nyt pedatut nämä, mutta tässä on molemmilla puolilla tässä ne niin rappusissa on vielä tilaa noille tavaroille. Mä tästä tämän pyöräytän nimittäin. Tästä kun otetaan petauspatja pois, käännetään tämä patja ylös, niin tästä nousee luukku ylös ja saa tonne, niin siellä on lisää hengaritilaa. Meillä on siellä o, se on vielä... on aika värikäs vaatevalikoima. <laughs> Joo, kyllä. Ja tota, siellä on muuten airfryerikin vielä, sekin pitäisi ottaa sieltä käytössä pois no te, talouspaperien alta. Mutta molemmin puolin siis tämmöinen, että on ihan, ihan kätevä. siellä on nyt sitten semmoisia vaatteita, mitä ei niinku just heti käytä. Ja tosiaan Sannalla sama homma. Ja ylhäällä sitten on, on vielä paljon isoja vaatekaappeja ja täällä on sitten meillä tuommoista lokerikkoa mitä siellä nyt onkaan. Ja No, molemmin puolin tietty avattavat tikkunat ja pimennysverhoineen ja sitten tuolla on kivat pussukat, missä nyt on sitten laturin piuhaa puhelimelle silmälasi koteloa, mitä mulla siellä on. Sitten asennutettiin myöskin silloin samalla tähän autoon niin tota, äh, sekä USB-C että sitten US, normi USB-töpselit tonne. Siellä oli tavalliset USB-töpselit, mutta me haluttiin ne USB-C-töpselit sinne kanssa. Ja sitten täällä on vielä tänne makuuhuoneeseen, niin oma termostaatti sitten saa säätää makkarilämpötilan erikseen, niin se on ihan kiva. Ja kattoluukku sitten tässä. Mutta tämmönen, tämä meidän auto on. Ja, ja, ja tässä on muuten välissä vielä tämmönen. Oho, se on jäykkä. On paksu. Paksu liukuovi. Noin. Menikö sekin? Menis. Harvemmin käytössä, mutta kuitenkin välillä on laittanut, jos mä oon mennyt aamulla aikaisin tekemään töitä ja sanonut kuu vielä, näin. Niin. Joo, tällainen oli tämä meidän Arto 88EK. Ja tota, ollaan tykätty tosi paljon se, että kun tämä kuitenkin meidän mittapuussa niin reilun kokoinen auto, niin, niin tota, tuo, ja me eletään tässä autossa niin paljon, niin tämä tuo kyllä niinku tämmöistä kodinomaisuutta tosi paljon. Että ollaan tosi tykätty. Joo, en mä tiedä mitä muuta tästä osaisi sanoa. Mutta hei, kiva, kiitos kun katsoit tämän videon ja, ja tota, ei muuta kuin pauna peukkua, jos tykkäsit ja sitten muista tilata kanava tietenkin. Ja ei se on muuten väärin laittaa superkiitostakaan, jos oikein paljon tykkäsit videosta. Hei, ei muuta kuin nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!